Ihanalta Ranskan maalta, varmaan suoraan viinitiloilta tänne vieraita. Ja koska missit ollaan tämmöisiä kielityttöjä, niin päätettiin vetästä tämmöinen juttu kuin Jeanne. Je Bernard. Tää tarkoittaa sitä, että me päästään Ranskan keikalle. Your lies are from a man. He wants to talk to see the lies. We steal the world to tell his eyes. Ennen kuin työ päätti tanssittaa. Tämä biisi lähtiin ja... Aikaisemmin kuultakaan, mutta nyt kuullaan.
Mitä sinne päästä viehättää? Onko suojeluksen huiskinta parempaa? Väkivalta kuntoutuisi, kun vihan täyttää, niin poliisin vihan märättää. Kun jakomarin jääkappi räjähtää, on Pandora lehtiä muuksin nää. Vituja täällä ei maistella, kun spyrkee on tarjoa! Aikaa, kun mennään Polvijärvelle niin hiasta pohjaveikkaan, niin katsotaan miten pitkään Aijalla kestää tuo kitaran vaihto. Lasketaan kaikki yhdessä. 1, 2. Meillä vaan vehkeet vähenee ja pidot paranee, eiks vaan? Hei, jos joku osaa muu walkia, nyt on sen aika.